syy, miksi minä silloin taas korona-alla päällä halusin mennä tälle EX-matkalle, oli se, että johtaminen on murroksessa. Johtaminen on murroksessa sen takia, että ei oikeasti nähdä kauhean pitkälle. Ja maailma, mistä mä tuun, on niin kuin staattinen maailma, suunnitelmallinen maailma, yksityiskohtainen maailma, turvallinen maailma. Ja nyt me ollaankin maailmassa, mistä ei toteutunut, mitä mä äsken kävin läpi. Ja mä halusin oppia sieltä tämmöisen pienemmän yrityksen, missä on hyvin dynaamista tekemistä, miten siellä se käytännössä asia tapahtuu. Eli palata takaisin vähän sinne, niin kuin, että kädet savee, itse tekemään, osallistumaan, antaa neuvoja, oppimaan. Ja se oli se syy, miksi mä menin siihen. Ja tämähän on teoreema. Me on puhuttu, hyvin moni on varmasti lukenut johtamisen oppikirjoja, ja siellä on kaksi maailmaa. Siellä on tämmöinen ylhäältä, puhutaan ylhäältä alaspäin johtamisesta, ja sitten puhutaan siitä alhaalta ylöspäin. Mä aina miettinyt, että mikä se alhaalta ylöspäin, ja tuleekohan se postilaatikkoon se kirja mulle jotenkin sieltä. Ja kirjallisuus ei käsittele sitä, että mitä se on se kehkeytyvä, kehittyvä, muodostuva. No pirulauta, sehän on se, että me tehdään yhdessä töitä ihmisten kanssa, joilla on vuorovaikutuksessa. Kokeillaan asioita pienimuotoisesti. Kokeillaan, nähdään mikä toimii, päästään eteenpäin. Itse asiassa se on siellä yrittäjyyden, ihan mun mielestä, siellä keskiössä. Ja sitä mä menin opiskelemaan, että miten sitä saadaan monistettua sitten korporaatioon, missä tosiaan ihmiset voi olla aika funktionaalisia ja tehdä tämmöisiä hyvin spesifisiäkin tehtäviä.